Tervetuloa Villa Felixiin, varttuneiden aikuisten täysihoitolaan Kemionsaarelle, kauniille Vestanfjärilahden rannalla. Villa Felixissä on täysihoitolan lisäksi à la carte ravintola, kokous- ja kurssitoimintaa, wellness-keskus, jossa kaikissa haluamme luoda teille ennalta kokemattomia ja ainutlaatuisia elämyksiä vuoden jokaisena päivänä. Villa Felixiä voi myös vuokrata yksityiskäyttöön erilaisten juhlien ja merkkipäivien viettoa varten. Villa Felix on perinteinen pensionaattityylinen täyshoitola. Tänne voit tulla tietäen, että saat laadukasta palvelua ja herkullista ruokaa. Mikä voisi olla sen ihanampaa kuin nauttia kauniista maisemasta, hyvästä ruuasta ja hyvästä olosta. Nähdä aallot, kuulla äänet, ihanat kevään meren tuoksut, syödään hyvin, kerrotaan tarinoita. Tällä tavalla me ajatellaan teidän kanssa, että me autetaan meitä jakamaan toinen toisillemme hyvää. Haluamme koko henkilökunnan voimin toivottaa teidät sydämellisesti tervetulleeksi Villa Felixiin.